Tänään me maistellaan vähän limonaateja. Sokkona. Monen muista. Tässä on nyt vaihtoehtoinen juomavalikoimamme tänään siis sokkona maistellaan aina 3 eri tuotetta. Se, ketä on sokkona, istuu tässä ja turpa kiinni, kun toinen sillä välillä ottaa randomisti 3 näitä tuotteita tästä. Antaa hänelle maistettavaksi. Se pitää arvota oikein. Jokaisesta oikein arvoneesta pullossa on 1 piste. Ja oliko 4 roundia? 4. 4 roundia. 1, 2. Joka kerta saa ottaa ihan minkä vaan pullon. Joo. Ei tarvi olla edes eri aina. Joo. Täällä koitetaan kusettaa toista. Sekoitetaan makupalettia vähän suussa. Kyllä. Säännöt on äärimmäisen selvät. Mutta tiedätkö mikä ei ole selvä vielä? Se, että minä kohta, kun mun puoli pulloa vittu raakaa viinaa, että mä selviän tästä masennuksesta. Mitä? Tarviiko sun silittää se paita vielä? Tarvii. Mä haluan, että se näyttää nätiltä kamerassa. Nyt näyttää vähän nätimmältä, kun sun naama meni peittoon. Noniin muuli. Ei mennyt peittoon, kun meni T-paitaan, niin. Mä voin tulla juottamaan. Tää on mun fantasia. Ei oo, okei. Okay. Onneksi niissä on pillit. Ensimmäisenä. Muuten mä en tätä hyväksy. Noniin. Sukuluku auki. Kuohus kyllä niin saatanasti. Seuraava on huulien lähettyvillä. No en mä nyt heti putkesta, kai mä nyt saatana arvaa ensin. Ai jaa, mä ajattelin, että sä mastat kaikki ensin. Niin et sekoita koko makupaletti suuhun ja sit lähdet muistelemaan, niin. Että mikä oli mikäkin. Lähden makuumatkalle muistelemaan. Ei, toi oli Fanta Varema. Se ensimmäinen vai? Niin. Okei, seuraava. Penaa. Sä lukitit se jo. En mä sanonut, että lukitaan vastaus. Oi, okei, no jos... Okei, ei mutuilla sitten. No tää on mutuilu koko on, peli. On. Mitä vittua? On se Varema. On hyvä. Fanta Varema. Seuraava. Hyi vittu. Mitä tää on? Olisiko tää kreippi? Tää on kreippi. Lukit sen vastauksen. Kreippi vai? Ne. Okei, sit vielä. Otaks seuraava? Joo. Konnichiwa. Nyt on herkkuu ei. Mitä vittu nää on? Missä maistuu paskalta? Toi on sitä pommakki. Lukit sen vastauksen pommakki. Missä on kaverin makunystyrät? Ja nyt pitää kyllä kysyä, että missä on kaverin makunystyrät? Jos Dr. Pepper on Fanta Vadelmaa. No tämä mä annan anteeksi. Tää oli veriappelsiini, sanoit, että kreippi. Ja tämä, pommakki. Voittakaa itse saatana, ei oo helppoa. Ei oo helppoa. No mä yritän. Tää meni nyt vähän shokkiin kyllä. No siitä tuli vattelmamainen maku. Mun makunystyrät on valmiita. Onko? On. Selvä, anna ensimmäinen. Noniin. Tiedätkö vasta ollasi vaan katkosin kuin hitot hyvältä. Tää on pommakki. Ei 2 sanaa, tää on pommakki. Okei, no niin. Oletko valmis seuraava? Ole. Tosta ei voi erehtyä, se on pommakki. Oletko se niinku Monni akvaarium lasissa? Uudistele vähän levällä. Tää on Dr. Pepperi. Okei. Ota. Tässä on niin vahva toi kirsikka. Tai toi joku. On toi cherry. Joo. Ei, tän on pakko olla vittu Dr. Pepperi. Okei. Ei oo tästäkään 2 sanaa. Vittu kameli saa. Äi vittu, nyt sä huijaat mua. Nyt on Pepe tai kokis. Odotas, nyt on makunystyrät vituillaan. Tää pitäis saada oikein. Joo, mä kokeilin vähän kovempaa, niin mä huomaan sen, että kokis Zero ei kuohu näin paljon. No kyllä tässä on vähän, tässä on pepsimäinen suutuntuma. Mä sanon Pepsi Max. Samuli juomaa. Samuli meni päin vittu, mutta nämä sä sait kyllä oikein. Joo. Ei ollut Vadelma Fantaa vai? Ei sit ollut muuten Vadelmaa, ei sit maistunut niinku alkuunkaan. Ai jaa. Wata! Konnichiwa! Suuhun ei enää. Joo. Mitä ne oli ne hakkaraismaut? Vadelma ja pähärä. Varmaan päällä. Tää oli kyllä hakkaraisen vaihe. Hakkaraisen vaihe. Hakkaraisen vaihe. Okei. Otatko se seuraava? Joo. Pistikö sä uudestaan? Minkä? Kreipi. Pistinkö? Annakaan.
Vittu, sä tekee itsestä taas ihan pelleksi. No mä sanon kreippi. Kreippi. Okei. Maku, anna, ota kunnolla se haju. Maku. Mä sanon kreippi. Oliks tää hyvä? Ajattelin, kun lähti kolan tavoilla kurkkua pitkin. Ei mulla ei vittu kova jano vaan. Oisko Päärynä Hakkaraisen? Hakkaraisen päärynäjuoma vai? Hakkaraisen Teuvo Päärynäjuoma. Temu Päärynä. Teuvo Onko tää Temu Päärynää? No ei, se oli Fanta-vadelma. Tää oli nyt, sä sanoit herra Hakkaraisen vadelma. Eli aika lähellä. Aika lähellä. Appelsiini oli kreippi tänään. No niin, selvä. Ja vadelma oli tänään Päärynä. Okei. Ekaa kertaa juomassa muuta kuin kolaa, niin ei voi tietää, kato. Ei oo ennen maistanut muita makuja, niin se on. No mutta hei, puolikas piste vadelmasta kuitenkin. Niitä on 2 vadelmaa, niin ei voi tietää. No okei, puolikas. Jes, kiitos. Puolikas. Täältä tulee, oletteko vittu valmiina? Häh? Ringin on. Ensimmäinen. Hei, tämähän on. Tässä on jotenkin liian pervoa tää juottaminen, mä en tykkää tästä. Tää on kreippi. Vittu kun siinä on vähän veriappelsiiniä makua, mutta kyllä se on kreippi. Okei, no niin, seuraava. Noniin. Nyt oli, ei maistunut miltään. Ihan rohkeasti vaan. Hei, kyllä mä tän tiedän. No. Tää on kuitenkaan näin blankko tää maku. No sano nyt vaan. Sano. Ei vittu, voiks tää olla? Sitruunasooda. Laitilla virvoitusjuoma sitruunasooda. Joka toinen tai joka kolmas saunajuoma. Onko se? Se on varmaan se. Mä en legit kuule sitä. Toi niinku legit hassa. Se on tarkoitus, että sä kuule sitä. Siinä on viimeinen. Tää häiritsevää katsoa, kun sä etit sitä pilliä. Sprite. Niin sokeriton Sprite kuin olla ja voi. No niinhän se olikin. Mä oon aika huono tässä pelissä. Mennään äijävit 3-3. Mun makunystyrät on kalibroitu. Mä olen juonut enemmän muutakin kuin kollaa. Sä tonne saatana. Annan tänne limsa hiilihappoa. ethuastistik. Juu. Autistik. No se sä olet. Barberistik. Oletko ready? Kyllä. Noniin. Tää ei oo sokeritonta. Ei voi olla. Ostettiin me mitään sokerillista. Me mentiin sokeriton edellä. Tää maistuu niin vittu siirapilta kyllä tää. Oikein jännittää mikä sieltä tulee. No en mä vittu näistä tiedä, kun en mä juo paskaa yleensä. Niin. Oi. Nyt sit ei huijata. Ei huijalla. Mä tuntuu, että solmu aukeaa, pitää kiristää. Mikä tosa nyt on taas makuna? Tosa on. Vittu ihan sama mitä on, se menee päälle. Ei oo mitään hajua. Ei oo mitään. Miten ei voi olla? Siis miten sä... No Pepsi Max. Okei. Seuraava. Lukitko sä vastauksen? Joo. Eteenpäin. Tuo Sprite. Onko? Onko seuraava? Älä nauraa. Ei se oo Sprite muuten. Sä pysit seuraavaa. Täältä tulee. No vittu jääkevää, että se oli se rokola. En minä tiedä, oliko se mikään noista. Anna seuraava. Minä tiedän. Siis mä en vittu voi käsittää, miten sä voit olla tässä näin huono. Etkö sä maista sä et polta edes röökiä. No en poltakaan. Sä et ihan hirveästi edes häiritse sun makunystyröitä päivän aikana. No enpä 3 litraa kokista päivässä, kyllä se jotain tekee. Tää on, anna vielä. Oikeesti vittu, kun mä en tiedä mitä sieltä sun päässä liikkuu. Ei liiku paljon mitään. Ei liiku paljon mitään. Ei näköjään. Ei hyvä jumala. Ai vittu. Tää on hauskaa kyllä. Ei mulla vittu mitään käsitystä. Ei oo mitään oikeesti vitun hajua tästä. Mä sanon nyt joku saatana. Ei minä tiedä vittu hommakka. Miten meni? Yksi meni oikein. Menikö? Pepsi Max. Oho! Kokis Zero. Olikin se sitten se Sprite. Noniin. Sehän se olikin.
Miten, siis mä olisin ymmärtänyt, mä olisin antanut anteeksi, jos sä et niinku Spritein jälkeen juonut Zerokolaa. No en ois kyllä siinäkään ehkä, mut... Mitä mä tähän sanoin? Pommakki. Pommakki. Tää on helppo huudella. On helppo huudella, jos ei oo ite silmä kiinni tässä maistelemassa. Eli mä saan huudella vai? No sä saat huudella, sulla on joku juttu. Sit huutelenkin. Ei oo helppoa. Oletko valmis maistamaan? Minä olen valmis. Makumatkalle maailman happokkaimpiin keittiöihin. Valmis. Imasenpa. Tuo kuuluu naapuri, jos tuo nielee. Oh my days. Oh my days, what the heck is What this? the hetti? What the hell? Hetkonen. Joo, tuttu. Tosi... Ei kun joo. Ei kyllä mä nyt tiedä. Se puuttuu se sokeri sieltä. Tätä juodaan yleensä sokerin kanssa. Sokerillisen kanssa. Joo, tää on Jaffa appelsiini. Okei. Next one. Mä en tee tästä yhtään enempää oudompaa kuin tää on jo. Oksettavaa paskaa. Fanta vadelma. Mikä seuraava? Kalastaa. Päärynä hakkarainen. Haisteleksä sä niitä? Ja... En mä haista mitään. Ne maistuu siltä kun ne maistuu. Ja ne maistuu just siltä kun ne maistuu. Kukaan näistä brändeistä itse asiassa tällä hetkellä ei valehtele mulle. Mut sulle ne valehtelee. Hei, mä haluan tehdä sulle nyt Ultimate-testi. Okei. Pane Ville naamalle. Nyt huhu. Pane Ville Nyt tuli huonoon kohtaan tuli tauko. Sano aina vastaus, kun tiedät vastauksen. Okei. Pepsi Max. Oikein. Next one. Pommakki. No sehän se on. Kokis. Oikein. Sprite. Fanta vadelma. Ei vittu, nyt miksi toi sekoittaa nyt toi Fanta vadelma tuolla, kun nyt tää on jompikumpi herra hakkaraisesta. On se väärin. On se päärynä. Pepsi Max. Koitin huijaa. Jumalauta. On se saatana se päät siihen. Ota siitä vähän. Hyi vittu. Kreippi. Se on. Seuraava. Älä tuo Dr. Pepperi mulle eteen. Hyi vittu, kun mä en voi sietää. On niin. Seuraava. Veriappelsiini. Tässä on vittu mitään järkeä saatana tässä touhussa. Onko sä vedä tän jäljellä? Tuon sä tiedä kyllä kanssa. Nyt on sekaisin makupaletti ja herra jumala. No, onks sekaisin makupaletti? Otaks sä lisää? Jitruuna jooda. Ensimmäinen väärin. Oho. Mitä vittu? Mä sain joku yhden oikein. Jos ei ollut kokis zero. Ei ollut. Hyvä tulla pelaa, kun toinen käyttää koodin. Sori. Hokkus pokkus pim. Simsalabim. En näe mitään. Nyt painat sitä nappula sieltä ja lopetat lyönkö. Tarviiko lyödä? Jää hyvästit. Tarko turpa kiinni. Hyväinen. Noniin. Miksi on jäähyväinen? Kuule, älä kysy multa, kun mulle ei ole nyt fiilistä vastata. Jäähuonoinen. Jäähyväinen. Jäähuonoinen. vai jäähyväinen? Jumalauta!